Paskaa savi on palannut taas. Moro! Tosiaan tänään käydään vähän paskasaavi vilmiä läpi taas, koska minähän tein pyhän valan siitä, että minä aion katsella kaikki Jurassic World-elokuvat. Elokuvat, joita en ole aikaisemmin nähnyt, niin katselen nyt ja... tarkoitus oli vaan tästä kolmosesta puhua, mutta sitten toisin kävi, että sainkin ihan paljon puhuttavaa jo tästä ensimmäisestä Jurassic Worldista. Eli jos et ole vielä katsonut ensimmäisen Jurassic Worldin paskasaavitusta, niin katsohan se nyt sitten ensin tässä. Linkki on tuossa yläkulmassa tai kuvaustekstissä näin, mutta niin kun, jos olet ne nähnyt, niin eiköhän liikuta eteenpäin. Eli paskasaavissa meillä on tällä kertaa sitten Jurassic World jatko-osa The Fallen Kingdom vuodelta 2018. Eli tuliko tämä nyt sitten montakos vuotta sen ensimmäisen jälkeen? 5, 3, 2, mä en enää muista minä vuonna se tuli se ensimmäinen, mutta ei sillä nyt ole kauheasti väliä. Mutta sillä on väliä, että tätä ei ole enää sama äijä ohjannut kuin sitä ensimmäistä, vaan tän ohjaa semmonen äijä kuin J.A. Bayona, joka on tehnyt kaikkea televisiotuotantoa, muun muassa The Lords of the Rings, The Rings of Power. En todellakaan ole katsonut semmoista. Pääosissahan tähän palaa sitten Chris Pratt, Bryce Dallas Howard ja sitten myös uusina tulee James Cromwell ja sitten Ted Levine näyttelee tässä ja sitten semmonen lapsinäyttelijä kuin Isabella Sermon, joo. Noniin, tää filmi alkaa sitten varmaan heti sen ensimmäisen osan jälkeen, kun joukko tämmösiä assholeja on sitten tutkimassa tän Jurassic Worldin näitä raunioita, että sieltä pitäisi löytää sitten joku tämmönen huipputärkeä salainen DNA-juttu ja jostain kumman syystä niiden pitää hakea sitten just sen edellisessä osassa tutun sen, mikä sakeli vesilisko on se enemmän, isompi kuin ydinsukellusvene, se vedessä oleva valtava valas dinosaurus, niin jostain syystä juuri tätä DNAta, puhdasta DNAta löytyy pelkästään tämän luurangon hampaasta sitten ja se pitää noutaa sieltä meren pohjasta sitten ja okei, ne menee sinne ja totta kai niiden on mentävä nyt sitten myrskyn aikaa sinne ja vittu, meillä on samanlainen tilanne kuin Jurassic Park 1 ja Jurassic Worldissakin oli semmoinen tila, että on myrskyisä yö ja sitten puissa suhisee ja kahisee näin ja mitä sieltä tapahtuikaan. 5 minuuttia elokuva on kulunut ja kyllä, sieltä se tulee vittu dinosaurusmaailman suurin superstar Tyrannosaurus Rex ja tappaa sitten heti tää yhden näistä äijistä ja sit tää kohtaus rippaa myös sitten ensimmäistä Jurassic Worldia ja siinä mielessä, että se on jotenkin, tästä nyt on aikaa jo vähän kerennyt vierähtää, kun mä siis katsoin tämän elokuvan, mutta jotenkin sille tänne roikkuu siinä niin kuin helikopterin tikkaissa, kun se on ilmassa ja sitten lentolisku nappaa sen yhden ja sitten joku vedestä nappaa sen yhden äijän. Mä niin kuin sen pistin oikein merkille, että okei, filmiä on kulunut ehkä joku niin kuin, hädin tuskin 10 minuuttia, niin tää on ripannut heti jo klassista Jurassic World Barkia ja sitten vielä niin kuin esiosaansa näin. No, sitten tapahtumat siirtyy sitten 3 vuotta eteenpäin sitten. Yhdysvaltain kongressi on sitten miettinyt, että voi saatana, että siellä on se Jurassic World-saari, missä on täynnä näitä geneettisiä dinosauruksia sitten, ja juman kautta, niinhän se on, että siellä niin kuin purkautuu sitten tulivuoriin. Niin sitten ne niin kuin miettii, että pitäisikö nämä dinosaurukset pelastaa sieltä, ja Dr. Ian Malcolm, eli sitten Jeff Goldblum tekee tässä hienon cameon, ehkä on 2 minuuttia, tässä elokuvassa ja sanotaan, että kyllä se on niin, että Jurassic Worldin pitää tuhoutua ja näiden geenihirviöiden sitä myöten ja varmaan ihan oikeassa on, mutta niin kuin tämä koko kohtaus alkoi niin kuin miettityttää mua siltä, että nyt siis niin kuin eläinoikeudet kiinnostaa sitten Yhdysvaltain kongressia. Mitä tämä 3 vuotta tässä on tehty? Niin kuin? Siis niin kuin, eikö niin ollut aikaa niin kuin käydä sieltä niin kuin pelastelemaan näitä dinosauruksia? Näitä? Onko se niin kuin annettu se saari sitten näiden dinosaurusten omaksi maailmaksi sitten? En mä tiedä, mitä tässä 3 vuodessa on tapahtunut. Paitsi se, että tämä Bryce Dallas Howardin näyttelmä punapää muija, niin se työskentelee nyt sitten semmoisessa järjestössä kuin DPG, eli Dinosaurus Protection Group. Ja se on niin kuin se ilmeisesti järjestön niin kuin johtaja. Niin kuin siis, mitä vittua? Niin kuin, siis tämä muija...
tämä Bryce Dallas Howard, niin se oli se, joka on niin kuin periaatteessa oli yksi pää näistä arkkitehdistä, joka keksi tämän Jurassic Worldin. Ja oli ilmeisesti ainakin antamassa lupia näille tiedätkö, geenimanipuloineen ja näin. Niin siis, vittu, tuli mieleen, että se olisi vähän niin kuin tiedätkö, Josef Mengele johtaisi Simon Wiesenthal-järjestöä niin kuin jahtaa natseja. Niin kuin. Siis vittu, ei mitään järkeä. Mutta any case, vastoin Jeff Goldblumin varoituksista sitten, niin tämä semmoinen rikas miljardööri sitten, niin Sir Benjamin Lockwood, jota näyttelee James Cromwell, niin eli siis toi Jebran Cochran tuosta Star Trek First Contactista, niin näyttelee sitä miljardööriä, joka on tehnyt aikaisemmin bisnestä sitten tuon kanssa, tämä alkuperäisen äijä, tämä Hammondin kanssa, ja niillä on mennyt sukset ristiin, ja se palkkaa sitten Bryce Dallas Howardia, jonka sitten tietysti pitää hakea Chris Pratt avukseen, että ne menee jeesaan semmoista palkkasoturiarmeijaa sitten, ja että ne menee hakemaan niitä dinosauruksia sieltä sitten sieltä saarelta turvaan sitten. No, kuka tahansa voi tässä vaiheessa niin kuin tietää sen, että vittu, nämä jätkät, jotka on niitä palkkiosotureita, ne on selvästi niin kuin kusettajia, nämä on selvästi oman edun tavoittelijoita, niin kuin vittu. Se näkee niin kuin kilometrin päästä totta kai. Ted Levine näyttelee, eli itse Buffalo Bill tuosta Silence of the Lambsista näyttelee tätä palkkiosotureiden niin kuin sitä porukan pääjehua, ja ne menee hakemaan dinoja, ja sitten tapahtuu jotain, mä en muista, ja sitten oli silleen, että ahaa, vittu, me otetaankin tää operaatio haltuun me tällä ja me jätetään teidät kusipäät kuolleen tänne saarelle. Ja sitten tulee vittu iso erikoistehoste, extravaganza, satana, tulivuori räjähtää ja ne juoksee, tiedätkö, hidastettuna dinosaurukset ja nämä ihmiset juoksee laavavirtaa pakoon. Niin vittu, tulivuori ei todellakaan toimi tolla lailla, mitä siinä on kuvattu. Se niinku räjähtelee pikkuhiljaa siis. Okei, okay, whatever. Ne kuitenkin pääsee sitten sinne laivaan pelastautumaan tää porukka, ja sitten ne viedään sinne, tää master juoni on, salaperäinen juoni on sitten sinne, että tää palkkasoturilauma, niillä on joku beissi siellä sen Sir Benjamin Lockwoodin kämpän kartanon siellä kellarissa, missä ne on tehnyt geneettisiä hirviöitä, dinosauruksia lisää, ja sinne ne vie näitä dinosauruksia, joita ne on kaapattu, ja get this. Siis siellä järjestetään myös huutokauppa, jossa niinku ilmeisesti rikkaita ihmisiä ympäri maailmaa on tullut ostamaan oma dinosauruksensa. Jos kerta näin, okei, vitu filmi, jos kerta näin, niin mitä vitu, niinku, eiköhän näitä olisi niinku varasteltu ympäri sen 3 vuoden ajan niin kuin vaikka kuinka paljon sieltä saarelta näitä dinosauruksia, jos ne on näin kuumaa haluttua tavaraa tällään. Niin kuin. Ja sitten vittu, sanonpa vielä sen, että niin kuin, siis tää on vittu varmaan seniileen typerin äijä tää Sir Benjamin Lockwood. Sen omassa kartanossa kellarissa on tämmönen salainen niin kuin laboratorio. Ja lisäksi sen oman kartanon kellarissa operoi tämmönen niin kuin paramilitaristinen järjestö, ja joka tuo sinne dinosauruksia. Tää äijä ei ole ilmeisesti ikinä kuullutkaan näistä. Se on niinku täysin niinku what the fuck, kun se tulee yksi se pikkutyttö, mistä mä en ole puhunutkaan, niin Isabella Sermonin esittämä tää Maisie, niin se tulee sanoa, että pappa, siellä on sen, me ei meinaa myydä näitä dinosauruksia. Oh, it's a dinosaur. Niin kun, sekin oikein pitää puhua tämmöistä brittiläistä aksenttia, niin kun, siis tosi hienoa brittiläistä aksenttia. Kukaan muu ei puhu sitä siinä perheessä, niin kun, vittu. Tulee varoittaa se pappa on sanonut, että mitä vittua täällä tapahtuu, ja siis niinku vittu, jos mun kämpässä niinku kellarissa olisi joku dinosauruslaboratorio, niin vittu. Siis mä ainakin sanon, että mitä vittua täällä kämpässä tapahtuu, paino vittu mun kämpästä niinku oikeesti vittu. Tohtori Syke. Ei vittu. Okei, no. Siellä järjestetään se huutokauppa ja ilmeisesti ne alkaa heti roudaa niitä pois sieltä. Niitä kuljetetaan heti niin kuin rekalla ulos sieltä, kun ne kaupat on tehty. Ja sitten kaikista typerin idea, mitä mä oon ikinä vittu kuullut niin kuin oikeasti. Vittu. Tässä on tämmönen uusi Indoraptor. Siis tämmönen niin kuin uudenlainen raptori, mikä on geneettisesti manipuloitu. Ilmeisesti rakennettu siellä kartanossa sitten. Ja tämä tiedemies B.D. Wong, joka oli ensimmäisessä Jurassic Parkissa ja tässä Jurassic Worldissakin, sitten se sanoi, että joo, vittu, ei sitä saa myydä, se on vasta prototyyppi. Mutta siis kettis, tämä dinosaurus toimii sillä lailla, että sulla on lasertähtäin kiväärissä, sä täkäät sillä laaserilla joku sun vastustajan tällä vihollisen,
ja sitten se dinosaurus on Indoraptor on se. Se lähtee niinku sen perään, ketä sä oot täkännyt siellä laaserilla. Niin sitten niinku vitu, ei se vaadi kauheammoista Einsteinia niinku miettiä, että hei, wait a second. Eikö sä niinku samalla vaivalla vaan voi ampua? Niinku, siis niinku, miksi sä tarvit tämmösen äärimmäisen kalliin niinku dinosauruksen? Onko se $30 miljoonaa, millä ne minkä ne myy? Ja siis tää on erityisen altis niinku justiin kaikille pommeille ja granaateille ja tällä. Niinku, mikään ei takaa, että tää sun dinosaurus oikeesti toimii halutulla tavalla. Niin mikä vittu tässä on niinku semmonen niinku sodankäynnin niinku mastermind ajatus siellä, että wow shit, niinku, tää niinku mullis, tää on niinku game changeri. Niinku, vittu, mä en ymmärrä. Ja millä vitulla se on ees niinku... Millä se on niin kuin opetettu siihen? Niin kuin, siis mä en nyt enää usko, sori nyt vitun filmi, mä en enää usko sitä geenimanipulointia. Niin kuin, siis vittu, sun täytyy vittu varmasti niin kuin vuosia kouluttaa tämmöstä niin kuin dinosaurusta, että se niin kuin oppii menee sen satanan valopisteen perässä. Niin kuin, et sä voi geneettisesti rakentaa. Ja miksi vittu sä ne muuten tarvii edes sitä NS-puhdasta DNAta? Joo, tästä mä unohdin sanoa, mutta se syy, minkä takia se Bryce Dallas niin, ja toi... Toi lähetettiin toi Chris Pratt sinne saada, että ne tuntee sen, tota, sen Bloon, joka on ilmeisesti järkevin olento heti ihmisen jälkeen tämän maapallon pinnalla. Miten niin? Missä niinku, miten, kuka sen on mitattu? Kuka sen on mitannut tällä, että se on niinku vitun järkevä? Ja ne tarvii jotenkin sen DNAta, koska se on puhdasta DNAta. Niinku, mikä vitun DNA on puhdasta? Niinku, se, ei DNA toimi mun tietääkseni tolla lailla. En ole nyt niinku, tiedäkö, mikään niinku tiedemies, enkä ole aiheeseen perehtynyt. Mä oon melko varma, että ei ole semmoista aihetta. Niin semmoista niinku tota... Semmosta käsitettä kuin puhdas DNA, mutta niinku... Okei. No, mutta niillä on huutokauppa käynnissä. Jumalauta, dinosaurusta myydään kuin makkaraa siellä. Ja kuinka ollakaan sitten nää pakenee sitten yhden tyhmän dinosauruksen avulla sitten se, mikä hakkaa päätä seinään, niin pakenee sieltä selleistä. Ja kuinka ollakaan sitten siellä on... Muutenkin nämä dinosaurukset pakenee ja siellä on täys helvetti päällä sitten siellä kartanossa. Ja jännittävä lopputaistelu tapahtuu myös sitten tämän kartanon niin kuin täällä tota, lasikatolla. Ja kuka voittaa? Raptori Blue vai uusi pahamainen tuota noin, Indoraptor? En tiedä. Se saatte itse katsoa. Ja sitten vielä tulee tämmöinen twisti, että tämä pikkutyttö Maise. Mä siis spoilaan tätä, ei mua kiinnosta. Vittu, siis niinku kaikki on varmaan nähnyt, joka kattelee tämmöstä paskasaavia. Ei tää nyt oo sillain, wow, että niinku taas on niinku tarinan kerronnan niinku master, niinku vittu mestariteos, niinku, ei todellakaan. Niin... Spoilaan sen, että tää pikkutyttö Maise, se oh my god, the dinosaurs, niin se on geneettisesti manipuloitu ja sen takia niillä meni Hammondin kanssa sukset ristiin. Että tuntuu siltä, että tähän on heitetty vaan ideoita. Mutta se syy, minkä takia se pikkutyttö on geneettisesti manipuloitu, se käy lopussa ilmi tällä, on se syy, kun siellä on niin kuin dinosaurukset valloillaan, ne on kontrollihuoneessa tällä, se on se ovi kiinni tällä. Sitten ne miettii, että vittu, päästetäänkö ne vapauteen? Ja sitten on aikuiset on se, että ei vitussa, ei päästetä, että tää on niin kuin... Me saadaan tää tilanne hallintaan vielä ja sit se pikkutyttö painaa sitä. Sitten ne kysyy, että miksi sä teit sen? Ne ovat kuin minä. He ovat myös niinku valmistettuja tai jotain. Oot sä, ei vittu. Sä yrität niinku nyt tässä niinku jotain sanomaa sitten kertoa vielä tässä niinku. Vitu film. Ja siis niinku, okei, mitä sitten vaikka ne pääsis dinosaurukset vapaaksi? Siellä on, mitähän siellä on, 20 dinosaurusta tai jotain, niinku, vittu, ne on kaikki ihan vitu isoja. Ja siis ne on pois niinku omasta elementistä. Mä en muista missä päin USAta se on se paikka, missä ne on. Mikä muuten by the way sekin vitutti. Se oli tehty niinku, se oli tehty CGI-nä se kartano. Se oli ihan selvästi CGI-nä. Mä ajattelin, ette löytänyt mistään niinku taloa, semmoista palatsia, semmoista niinku kartanoa mistään, no, mitä olisi voinut kuvata siitä, ei löytynyt jo. Niin, jos ne päästään ne dinosaurukset vapaaksi, niin vittu, mitä sitten, niinku, vittu, ei sen varmaan kestäisi montaakaan päivää, kun kytät löytäisi ihan jokaisen niistä, niinku, siis noin isoja olioita. Vittu, jos mä astan sarvikuonon saatana tästä ja mä päästään sen tuonne kaupin mettään, niin se voi, vittu, ei varmaan 24 tuntia kestä ennen kuin se on löydetty sieltä kyllä. Niinku, ei se voi olla mitenkään, niinku, tiedätkö sä, apokalyptinen tapahtuma, niin kuin tämä elokuva sen maalaa sen, että pikkutyttö vapauttaa sieltä dinosaurukset ja sitten ne pääsee niin kuin luontoon ja ilmeisesti sitten heti lisääntyy ja
Näin. Mutta näin mä oon aika ymmärtänyt sitten kuitenkin, että ilmeisesti seuraavassa osassa sitten dinosauruksia on koko maapallo täynnä sitten, että näinhän siinä sitten äkkiä kyllä käy. Siis niin kuin, joo. Ja vielä pisteenä in päälle sitten on Jeff Goldblumin vielä niin kuin mahtava loppupuhe siellä kongressissa sitten, missä se sanoi jotain. Tässä tuli taas tämmöinen luonnonsuojelusanoma siinä sitten eläinten oikeuksista jotain. En nyt edes muista, mitä se oli. Jotain ihan siis pelkkää hevon paskaa, niin kuin tämä koko filmi on tähänkin mennessä ollut. Mutta se jäi mieleen, kun se sanoi, welcome to Jurassic World. Niin se oli niin kuin sillain, että oh, Jesus freaking Christ. Niin kuin joo. Okei. Siis niin kun, okei, ensimmäinen oli huono. Kyllä tämä oli vielä reilusti huonompi elokuva. Siis sillä että siis täytyy sanoa se, että niin kun ensimmäisessä mä en odottanut, että se olisi ollut niin huono. Tästä mä jo odotin. Näin mulle oli sanottu, että tämä on vielä paskempi sitten, että, tai paskin näistä, jne. Niin mä osasin odottaa huonoja. Totta, voi pojat, tämä oli kyllä huono. Huono elokuva kyllä. Ja sitä mä rupesin miettimään, että siinä kun mä kattelin sitä, että niin kuin, miten voi tuntua näin pitkäveteiseltä elokuva, jossa on näin vitusti dinosauruksia ja erilaisia dinosaurustaka-ajoja ja kaikkea. Niin kuin, siis, jotenkin se tuntuu, kun sitä on niin paljon. Tätä vitun paskaa on niin vitun paljon digitaalista, ihan selviä tehosteita, totta kai. Siis niin kuin, musta tuntuu, että tässä varmaan tehosteet vähän huono, niin kuin ensimmäistä Jurassic Worldista. Varmaan johtuu siitä, kun niillä on niin vitusti tehostekuvia tehtävänä, niin, tai sitten ohjauksesta, mitä tahansa. Onko se muuttunut matkavuoro? En mä tiedä, mä en katson. Mutta niin kuin pointti on siinä, kun sulla on niin vitusti dinosauruksia, kaikkien vittu koko ajan vittu dinosaurusmeiskettä, satana ympäri ämpäri tällainen. Ja siis mikään ei tunnu miltä, kun sulla on se vitun filmi, se on niin vitun täynnä kaikkea tämmöistä. Sulla ei ole mihinkään aikaa, mitään ei aikaa pohjustaa, koska niin kuin se tuntuu niin paljon paremmalta, kun se dinosaurus tulee sitten, niin kuin, sitten kun sitä on pohjustettu, sitä on puhuttu, että joo, voi vittu, että se on niin vittu pelottava ja se vittu herattelee siellä tällainen. Niin kuin, siis esimerkiksi Jawsin tämä, kun se vanha kippari puhuu siitä haihyökkäyksestä siellä sotalaivalla, niin se on ihan mahtava kohtaus, mikä luo tunnelmaa. Ja muutenkin siis ensimmäisessä Jurassic Parkissa, kuinka huolellisesti rakennetaan sitä, niin kuin sitä ensimmäistä kohtaamista Tyrannosaurus Rexin kanssa. Siis hyvää jännitys, siis niin kuin elokuvan tekoa, se on niin kuin jännittävää tällä, mutta niin kuin tämä on varmaan ainakin aikaisemminkin olen valittanut tätä, siis sieltä kun ei ole aikaa, on paljon kaikkea, ei ole aikaa ja arvioidaan sitä, että katsoja tylsistyy, että ei ole aikaa niin kuin pohjustaa mitään, niin sen sitä saa sitten, että se ei se niin kuin tunnu yhtään millekään kyllä, että hirveen niin kuin, esimerkiksi kattotaistelu tällä hirveästi kaikkea tapahtuu ja tässä vaiheessa mä olin jo ihan sellainen, että okei, whatever. Ihan sama, mitä tässä tapahtuu kyllä. Ted Levine on tässä, se on se palkkiometsästä ja se on tämän elokuvan pahis. Ja sillä oli ehkä varattu se Rain kuolema siinä. Ja se oli niin kuin ihan odotettavissakin siinä sitten kyllä. Että mutta niin kuin Ted Levine on, se on kova näyttelijä. Siis tämmöisen roolin se osaa varmasti unissaan vetää kyllä. Ei siinä mitään. Ja tosiaan ne. No, mitä näitä näyttelijöistä nyt voi sanoa? Tämä pariskunta sitten oli ihan samaa kuin mitä se oli ensimmäisessä sitten, että nyt alkoi vähän jo kyllästyä tätä, aina tämä vittu maneeri, tämä mitä tämä vetää, tämä satanan Heil Hitler-tervehdys niille dinosauruksille, tämä Chris Pratt, ja aina kun se ohjaa niitä niin kuin tällään, niin kuin vittu, koitapa sillä lailla, mene tuonne savannille ja se leijona tulee, pistä käsi tuollaan, niin katsotaan mitä tapahtuu niin kuin oikeasti. Vittu, en mä tiedä, niin kuin siis. Oliko tämä viihdyttävä? No ei kyllä ollut. Oliko, no ehkä niin kuin siinä mielessä, niin kuin ainoastaan siinä tapauksessa, että sä haluat bongata niin kuin kaikkia niin kuin epäloogisuuksia tällä. Ja siis kyllä mä myönnän sen, että esimerkiksi niin kuin, siis missä tahansa, siis hyvässäkin filmissä on paljon. Jos puhutaan vaikka ensimmäisestä Jurassic Parkista, siinä on paljon epäloogisuuksia, mutta kun se filmi on muuten niin vitusti plussan puolella, niin et sä halua, niin, ei sulla aikaa niin kuin miettiä semmosia, niin, tai siis se et välttämättä jaksa kiinnittää huomioon niin paljon näihin epäkohtiin, näihin epäsymmetrisyyksiin juonessa ja tarinan kuljetuksessa aukkoja niissä, niin. Mutta niin kuin tässä kun ei ole mitään muuta kuin semmoista niin kuin vitun
ala-arvoista niin kuin tarinankerrontaa, niin sä alat kiinnittää näihin huomioon. Kaikki tuntuu niin kuin kahta kauheammilta kyllä, joo. Joo, siis tämän elokuvan budjetti Wikipedian mukaan oli $432 miljoonaa, mikä on aivan käsittämätön summa. Mä oon melko varma, että siihen on sisällytetty myös markkinointikustannukset. Ei se voisi olla muuten noin kallis elokuva, kyllä. Se olisi varmaan maailman kalleimpia elokuvia. Varmaan kallein elokuva ikinä, mutta niin kuin tämähän on tapana yleensä. Ne joko sisällytetään tai ei sisällytetä nämä markkinointikustannukset. Ne on yleensä niin kuin tuplat siihen, mitä se filmi, ainakin tuplat, mitä se filmi on maksanut. Mä veikkaan, että tässä on ollut kohtalaisen iso markkinointikampanja kyllä tässä leffassa. Ja tota noin, niin tämän box office oli $1.3 miljardia, eli melkein yhtä suuri menestys kuin ensimmäinen Jurassic World. Oliko se nyt sitten 1.4, mikä se oli Jurassic World 1 tai 1.5, joo kyllä. Eli hirveä hitti, ja se on kyllä niin kuin elokuvan laatuun nähden hyvin vaikea kyllä uskoa, mutta näin se on, että maailma ei ole ehkä tasapainossa siinä mielessä, että niin kun saako aina välttämättä hyvät elokuvat sitten niitä kaikkein suurimpia katsojalukuja, mutta niin kun näin siinä kävi sitten, ja en mä tiedä. Mä innolla odotan oikeasti tätä sitten tätä kolmatta osaa kyllä, koska niin kun, jos tää on, mitä mulle on ainakin sanottu, että jos tää on näistä kaikkein huonoin, niin miten se voi olla huonoin? Hei, sitten oli tämmönen mielenkiintoinen juttu täällä sisällä täällä Blu-rayssa, että tämmönen Interactive Baby Blue. Katsotaas tota, mikä tää on. Tässä sanotaan, että lataa Messenger ja avaa se, avaa kamera, skannaa tämä koodi. Okei, kokeillaan. Kokeillaan tota. Mulla on tässä nyt Messengeri, mese auki ja katsotaan nyt siinä, mitä tässä tapahtuu. No niin. Skanna. Mites tää tapahtuu? Okei, mä en oo ikinä tällä, mä en edes tiennyt, että... Oho. Mä en oikein usko. Mä en kyllä oikein usko, että tää toimii. Vittu. Ei. Vittu, ei tää toimi. Tää on joku ikivanha. Vituiks meni sekin.